Sellainen mustaksi mennyt banaanihan on roskiskamaa, eikö niin? Vai? No, tämähän nyt ei ole sisältä siis vielä edes mustunut, mutta tätä ei hirveän miellyttävää enää syödä, kun se on menettänyt makeutensa. Mutta siitäpä voikin tehdä tämmöisen smoothin. Eli laitetaan tehosekottimeen ja vähän maitoa joukkoon. Ja tietysti voi lisätä muitakin aineita maun mukaan. No niin, se on tehosekottimessa sekoitettu. Tuli oikein hyvän näköinen smoothie, pieniä sattumia näköjään on siellä. Ja sitten ei muuta kuin juomaan. Erittäin hyvä.